Tässä BOSS 4.60 on semmonen pieni lisäkeuhko tuolla pelin alla. Sanon nyt pieni siksi, kun se todella on perusvaiheessa ja eiköhän tuossa Simolla vielä nälkäkasvot työtä. Vaetaan hihnapyöriä ja muuta ja ahtopaineita tulee kohta lisää. Jaha. Seuraavan kerran kun näette tämän auton, jos siellä on niin kuin sivulla semmosia ponttooneita lisää, niin voitte kuvitella, siinä on laitettu vähän ahtimia ja vaikka minkä näköisiä kukkaa, semmosia vauhdin kiinnittäjiä lisää tuolla, mutta aika näppärästi kulkee, eikä esimerkiksi meteliä valtavasti pidä. Mikä renkaissa nyt lähtee tuolla, niin se on siinä kaikki aika näppärä. Nähtiä, niin kyllä, ja kuten luistoista näkee, niin kuskikin tahtoo ajaa sitä sunnuntaiajelua, että ohjataan aina luiston suuntaan. Ei ole näyttävyyttä tässä ajossa. Olisiko kenties pokaalit silmissä? Joo, minusta tuntuu, että tällä yritetään tavoitella. Tämä on 5 miljoonaa mitään pääpalkinto, niin se on selvä peli, että pakkohan se on pikkusen ruveta kasuttelemaan. No, palkinnot lähinkin se on sitä panna, se on selvä peli. Ja sitten tullaan toisen kerran tuohon keskikääntöpalulle ja sitten lähdetään syöksymään kohti tuolta. Vielä kertaamme takasikania ja sitten maali. Aika näppärä äänellä on tosiaan 4.6. Bossi! Aika makeasti menee. Siinä Simo ennen tätä slalomia vähän epäröi, että miten hän käy, kun hänellä tuo etuspoileri on aika matalalla. Niin... No niin, tuntuu olevan. Rystää. Joo, mutta maalissa hyvä. Ja valtavia aplodit. Tämä on aika hyvä. Mitäs katsotaan? No niin, nyt ollaan tarkalla. 1-2-5-6-8. Nyt Veli-Matti, hei. 1-2-5-6-8. Kato, 1-2-5-6-9 plus 2 on sulle. Mitä? 12. Tuli. Oho, plus 12 sekkaa. Silti toiset paras aika taitaa silti tulla. Ei niin, täällä on oikomisia ollut ja muutenkin vähän sillä kelan kaatoja. Hyvä aika, perusaika oli hyvä. Se oli paras tähän mennessä, mutta lisää vähän tuli. No niin. Aha, se on tämä. Kuka hän on? Vesa. Vesa Kojonen kyllä, ja auto on 71 Mustangi. Ja vuosivalli oli se 71. 71 joo, kyllä. Minä ajattelin, että se on level. Settiä. Saattaa se jossakin päin maailmaa olla. Hyvä. No niin, nautitte suoraan lähetystä nimittäin Riista Kadulta Mustangin kisassa. Tällä hetkellä laulun kisa on parhaassa menossaan. Nopein aika tässä sihteeri tai puolipäällikkö Veli-Matilla 1-2-5 ja Risat. Oli muistaakseni 6-2 sekuntia siellä tai jotenkin näin, mä muistan, että se on tällä hetkellä nopea. Äsken nimittäin kävi 1-2-5-6-9 ja mutta siinä tuli sekuntia niin valtava määrä, että menetään joutumaan kotiin. Ja siinä on aina, tuolla vesi ei ajella, ei siellä kaupungilla ajella ilman luvatta ihan mitä se on. Hyvä, sinne kaikkosi tuonne nimittäin Keisarikulman parkkialueelle ja sieltä yhdessä. Jotenkin tässä on herkkiä tässä autossa tietysti, kun se on sellainen persoonallinen kesäauton näköinen. Siitä on otettu katto vähän rullattu tuonne alas. Ei ole tuulevastuksena, siinä on tietty etu. Hei, no sitten vielä, tässä on tietysti sarjat. Minkäs mukaan, koneen mukaan, kun sitä jaetaan vai miehen pituuden mukaan? Eipä siellä taida.